Sisko. Mitä? Mitä? Mä käyn paneen valot päälle. Petra, sä Peti. Okei. Vaikka se jo ne valot. Joo, palan. Noin, pantu. Kiitos. Menen kattoo vaikka TVtä. Tuu nyt siltä ovista. Menen kattoo TVtä. Mitähän täällä tulee? En mä kovin tiedä. Ei täällä tuu mitään kiinnostavaa, mä vasin kiinni. Koko toosan. Mä vaikka soitan Justinille ja mä soitan vaikka Jasonille ja Jackille. Joo. Et ne tulee tänne. Mä en mahottanut ovesta. Kyllä sä mahut. Äsken eilen. Häntä. Onpa kiva olla tällainen kissa. Sä oot persialainen kissa. Tietää. Ja mä en tiedä mikä mä kissa olen. No kissa. Mikä? No tavallinen kissa. Onko kissoilla rotu? Hiljaa. Mut sulla on rotu, sä oot ainoa kissa, jolla on rotu. Hei. Tyhmä puhelin, älä käynyt väärinpäin. Moi. Moi. Voitteko te tulla tänne? Okay. Joo, eli moro. Joku tulee mäkään. Moi pojat, tulkaa vaan sisään. Sisko, tänne tuli vieraita. Pojat. Joo, sä menit seinästä läpi. En mennyt. Jaa, sä menit ovet. Kuitenkin. Mehän ollaan koulun kuuluisimmat tytöt, haloo. Ja se onkin parasta. Hei, mä tiedän. Mennäänkö vaikka huomenna, tai joskus, tai mennäänkö huomenna vaikka telttailemaan? Sopiiko sisko? Vaikka. Se olisi kivaa, vai mitä? Jep. Joo, mut ei mennä heti. Mennään vaikka huomenna. Joo. Mitenhän Alicia pärjää En tiedä. sairaalassa, siis meidän kahden pikkusisko. Koska sillähän on syöpää ja meidän pitää mennä huomenna kattoo sitä. Joo, otetaanko vai? Tuletteko tekin pojat? Ok. Mutta me mennään vasta kattoo huomenna sitä, joten niin No kyllä se on kiva nähdä pitkästä aikaa teidän pikkusiskonne. Joo, ja hiiras. Se on. Toivottavasti se pärjää leikkauksessa. Mutta en mä tiedä, onnistuuko se ihan, kun sillä on ollut syntymästä asti se. Toivotaan, että se onnistuu. Ja se Mitenhän ei äiti onnistu. ja iskä pärjää Italiassa? En kuule yhtään tiedä. Pitäis lähettää niille. Ne sanoo, että ne lähettää huomenna kortin. Mitä sä teet? Viesti tuli. Äiti lähetti miten pikkusisko pärjää. Mä lähetän, että me lähetä silleen, että me mennään huomenna. Me mennään huomenna. Ding, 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 ding. Se sanoo, että joo, mutta muist, että että pankaa ovi lukkoon, koska jotain hitsin rosvoja tai jotain on liikkeellä tai sellaista. No totta kai me pannaan ovi lukkoon. Koska mehän asutaan niinku Helsingissä ja täällä on aivan hirveästi rosvoja. Lähetän viestiä, että totta kai me pannaan ovi lukkoon. Totta kai. Ding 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 ding. Aika koko ajan lähetelkö? Lähetetään, ei enää lähetellä.
se lähetti, että hyvä. Mutta äiti lähettää vaan jotain 3 viestiä aina päivässä, joten nyt se lopetti. No. Mitä tehdään? En mä tiedä. Miksi sä mennä nyt katsomaan pikkusiskoa? Koska meillä on sitten huomenna 2 menoa. Okei, mennään sitten katsomaan tänään, mutta kello 3, koska kello on vasta 1. Joo. Siis kello on vasta 6 aamulla. 6. No Oliko sun pakko herättää mut? Sori. Mut kun, eikö sä muista, meillä on tänään ne treffit illalla. Siis minä ja sinä mennään Ideaparkkiin. Mut ne on siskotreffit, ei poikakaverille. Et me ei olla niinku lesboja. Silleen. Me ollaan siskoja. Joo, eli nyt me voitais ehkä mennä kattoo sitä pikkusiskoa. No niin, let's go! Hei. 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 Tulitteko katsomaan pikkusiskoanne? Joo, tultiin tietenkin. Hän on täällä. Miten sä voit? Ihan hyvin. Toivottavasti sä pärjäät leikkauksessa sitten. Koska me ei tahota menettää pikkusiskoa. Mutta onneksi me pystytään juttelemaan sun kanssa. Hei. Moi. Moi. Hänellä on aika joku prosentit ylhäällä. Mutta syke on ihan hyvä. Tähän menee illalla leikkaukseen. Jotta me pystytään juttelemaan sun kanssa pikkusisko. Niin, minäkin tykkään, kun saan jutella tällä hetkellä teille. Niin, mutta katsotaan pärjäätkö illalla. Voidaanko sieltä huomiseen se Ideaparkki-homma? Koska minä tahtoisin kuulla selviääkö hän. Mutta jos me mennään sinne, niin voinhan hän laittaa viestin. Joo. Mennäänkö? Joo. Mutta antakaa hänelle jonkun minuutin päästä tätä antibioottia. Se olisi kyllä kiva, jos olisit kotona sentään pikkusisko. Mutta me en jää enää mun kotia ehkä. Niin. Jos parannut näet. Mutta jos et selviä. Sinullahan oli tämä syntymästä asti. Niin. Mutta me toivotaan ainakin, että selviät. Jep. No niin, mekin. Me käydään ostaa sulle sieltä Ideaparkista pehmolelu. Hei, sisko, miksi sä naurat? No, mä käydään hakemaan sulle Ideaparkista sitten pehmolelu. Minkä tahtoisit? Niin. Mä haluaisin ankaan. No selvä. Selvä. Katsotaan, onko siellä enää. Jees, on niin, ostetaan sulle. Teidän pitäisi lähteä. Hänellä on aika... Mennään leikkaussaliin. Teidän pitää antaa hänelle lääkettä, mikä on tuossa. Ja sitten teidän pitäisi lähteä, koska hänellä on päiväunien aika. Ja että hänelle ei tule siitä, jos hän stressaantuu kovin ja nauraa, niin hänelle voi tulla sydänkohtaus, koska syöpä on vähän paha. Joten niin antakaa hänelle tuo antibiootti ja sitten lähtikää. Pikkusisko, Kiitos. otatko sinä juotavaa?
hänelle ei tarvi antaa juotavaa, koska hän on täynnä. No, Heippa pikkusisko. Voi pikkusisko rukkaa. Niin. Miten hän pärjää leikkauksessa? En yhtään tiedä. Toivottavasti ei kuole. Pannaan heti tekstiviesti äidille, jos kuolee. Ja iskälle. Niin. Onneksi ne ei ole sentään eronnut. Niin, onneksi. Jos ne tulisi tänne ja erois. Ne on käynyt häissä. No voi ne siltikin erota. Mut silti. Me käydään WC:ssä. Tulin. Hyvä. No se on kyllä ikävä, jos teidän pikkusiskon ei selviä siitä. Niin on. Joo, mut hyvää yötä. Eikö se nukkuun? Meen. Nythän on ilta. Heippa. Kello on jo 10. 20 päästä keskiyö. Mä panen valot kiinni. Miksei me peetä? Mitä? Miksei me peetä? Niin mitä? Peittoa. Ei vaan sama. Se on kuuma. Niin.